Moi! Täällä on toi Magic eli ei. Tällä videolla me keksitään mulle tähän videoon mulle, joten wait. Olisiko ihan hyvä toi? No ei ainakaan pakko, koska se pakka on se Tube 1. Kiva Tube, joka pelaa kauhuleffoja ja joissain se avaa posteja aika harvoin ja sitten vaan pelaa pelejä kivoja. Joten mikäs otettais? Ei ainakaan mikään kukka tai mikään. Ihan outoa. No, jos me katsottu mun kaveri vähän jostain, kun mä sanoin, että ei se oo täältä tai silleen. Ja sitten se sanoi, ei, en mä jaksa, no niin moikka. Se vaan lähti, koska se suuttui mulle jostain ihan turhasta, mutta ei pahallanella. Ei pahallanella. Anteeksi toi. Ei pahallanella, mutta sä oot vähän ärsyttävä, kun se suuttui. Mutta ihan sama. Mutta niin, mun nimi, niin tää Kadaman nimi. Mikä sen nimi vois olla? No ei ainakaan Blockstar. Hei, se voisi olla vaikka MSP. Vähän niin kuin, no joo se peli, mut se on nyt MSP. Eli MSP täällä, moi. Tällä videolla mä meen, koska mä oon ykkösellä, niin mä meen yhteen mun kerhoon, missä me ollaan yleensä puhelimella tai jotain tehdään vaan siellä. Ja siellä on ainakin mun tosi kiltti sellainen. Eli niin, anteeksi. Mulla veti vähän sillä. No niin, siis me vedään nyt mun IPC:n, ei päiväkotiin, vaan mun kerhoon. Siellä on niin me jäätiin siihen, että siellä on yksi mun tosi kiltti hoitaja. Ja aika montakin, mut jotkut ei oo niin kilttejä. Mut sen nimi on Fatima. Se on eri maalainen. Mä en tiedä mikä virolainen tai venäjäläinen. En mä tiedä kumpi, koska en oo kysynyt. Tänä päivänä mä aion kysyä minkä maalainen se on, mutta mä en aio olla siellä sillä puhelimella, koska me ei saada yleensä olla, joten me ollaan vaan joskus. Ja mä tiedän, please tykätkää tästä videosta. Mä näytän aivan kauhealta, mä tiedän. Mut siis please tykätkää tästä videosta Nella Savolaisen. Siinä on 1 huono tykkäys ja siinä on 0. Matti nappulaa. Eli vähän niinku Pakpan. Anteeksi pappa. Pakpa. Anteeksi. Mut siis joo. Niin painakaa please. Niinku tätä nappulaa. Matti nappulaa. Anteeksi, toi vaan niin kiva kun Matti nappulaa. Joi. Niin. Okei, kohta me ollaan itse asiassa tuolla. Katsokaas. Nyt saa mennä. Mennään nopeasti. Oh my god, se tuli. Okei. Niin että, no... Voisin itse asiassa lopettaa tähän. Joten moikka! Nähdään ensi videossa. Bye bye!